Laita mulle oli helme. Peli ei käy. Mitä te ootte ryhmää? 3-5. Mitä se on, kun ryhmänjohtaja vetää ensimmäisenä? Korjaa, se on operaattori. Korjaa, se on operaattori. Otetaan nyt se kunnon kävelymuodostelma. Se, että mennään jokainen 5... Pyry metsäsen rinnalla. Ja vähän Ai mä menen Pyryn kanssa. Ai. Eteenpäin mene. Et sinä Pyry. Sinä menet eteenpäin. Täällä on helvetin hyvä tuoksusta. Nyt jos mulla olisi combat gilli, niin kaikki olisi hyvin. Niin miten tää meidän muodostelma oikein meneekään? Nyt taas. Pyry vetää ensimmäisenä. Shock troopit lähti jo. Hei operaattori! Miten se olisi, jos annettais noitten mennä ensimmäisenä? Nehän sentään on shock troopit. Iskujoukot. My name is Commander Shepard and I should go. Okei, miten mä pääsen tästä yli? It will be sexual harassment. Oho. Onko teillä kellään kamera? Niinku ei combat camia vaan. Hei, mikä ryhmä te ootte? Voitteko ottaa vähän vasemmalle? Dude, what are you doing? Häh? Yleensäkin tommoseen monttuun ei astuta. Vaikka tää on ihan täyttä suota, niin siihen ei siltikään astuta. Kannattaa astua, mä suosittelen. Tuo jaloille huojennusta. Oikeesti mukava ihan. Uskon. Vaikka se ei tästä tukkaa läpi, niin... No niin.
Täytyy syödä aseita. Kello on yhdessä vihollisia. Kolme ykkönen vetää oikealle. Saan mä kysyä, mitä sä duunaat? Käsky oli vallata, ne on ex-tuoppia. Hei, haluat sä jees ammo? Pohjien venää. Vihollisia kello 12. Mihin ryhmään sä kuulut? Niin joo, niin. Sä kuulut kolmoseen. 3-1 vetää sit oikealta. Alas. Sä kun oot joukkueenjohtaja, niin käsket sä noin alas. Joo, vasemma. Vihollisia kello 11. Valmistautukaa kontaktiin.
siellä jengi? Joo, kello 1 suunnassa. Ootteko te kaikki vasemmanpuoleinen ryhmä? Ei, tuolla on vielä yksi ryhmä. No, tosta puusta tuolla. Mikä ase sulta nyt on? RPK. Ei oo. AK ja sopi iso lipas. Raja-asema on hallussa. Okei. Elikkä se tuolla oikealla. Ex-tuoppila on mun tietääkseni tuolla. Niin, tossa on. Eikö toi ole ex-tuoppia, mikä on tossa ees? Mä en oo ihan varma. Takana on jo, takana, tuolla. Takana. Kattokaa. Ottakaa tää tuonne, me otetaan tonne taaksepäin toi ihan. Joo. Varmistakaa. Miten ryhmää te ootte? Kolmosen, mikä se oli, vitonen. Okei. Okay. Eet pyrytään. Oota. Sitten ihan kohta sulle suojaa. Suojatulta. Kello 2. Kello 2. Ihan sama, meikä menee. Ei oo näköyhteyt, mut suunta on selvillä. Tulta kello 1. Noniin! Jokke! Onko kaikki? Ai sinne päin! Pääseekö sieltä menemään? Joo, mä nyt en tästä pysty liikkuu. Pääseekö mä Jani? Vasen, kattokaa kello 12 tulee. Tumppa sä siihen vai tumppa? Okay. Ilmeisesti ne yrittää kiertää tuolta. Joo. Kello 2. Joo. Tonne suuntaan. Tai näin mä oon. Näetkö tossa ton kuusirajan? Ensimmäiset kuuset, jotka tulee tossa vastaan, Joo. niin ne on suurin piirtein siinä. Okei. Mä otin liian hitaita siitä. Toisaalta mä menee 3-1, menee tuolla, mä en tiedä siitä sitten. Joo, siellä pitäis mennä kakkosjoukkuettakin. Okei. Okay. Komentaja 3-0. Toisaalta ei se mitään, vaikka me oltiin niin hitaat, se oli paljon lähempänä niitä. Miksi mä kuulen nyt? Ei se kuule. Et voi vastaa vaan. Kuuluu kyllä tää. Kolme nolla kuulee. Eikö se vittu meillä? Kolme, 2, 3, 0.
Joo, tästä menee. Mikä ryhmä toi? Mikä ryhmä te ootte? Mikä ryhmä? 3-4. Lähtikö vaan menee siitä niin? Ei tiedä onko kontakteja vasemmalla ainakin. Kontakti on oikealla kuusirajassa. On ensimmäisiä kontakteja. Erkeekö juosta, jos juoksee kovaa tuonne kuusikkoon? Kelkeen juosta. Joo. Tätä pitää levittää, me ei voida olla näin sumpus koko ajan. Niin. Joo. Meikäläisen homma on vaan tää tukkalla. Sieltä tulee ensimmäisiä tippuneet. Onko se omi? Ei oo. Ne menee vastakkaisiin suuntaan. Komentaja 3-0. Komentaja 3-0. Tää paskana kannattaa. Eikö siinä komentaja vittu radio tai jotain? Mä en tiedä. Kello 6 lähti porukkaa omia. Joo, mä tiedän. Se on 3 tuntia. Joo. 3-5, 3-0. Eiks tää vittu oikeesti? Oikeat poskui suoraan kuulaa. Ne ampuu ihan täysin sokkona. Jani! Siihen. Kuulet sä mut jos mä puhun? Teistä katsottuna kello 11 on. Niin. No mä puhun ihan Tai sieltä tulee paukkuja. 3-5, 3-0. Jani, kuulit sä ton? Vittu. Pitää heittää näkee. Ei liity meihin mitenkään. Nyt kyllä ei osa näistä sanoi väärinpäin. Kuinka kauan me ollaan oltu tässä? 3-1, 3-0. Kolme-viisi, 3-0. Onko ohjeita? Meillä on täällä takamaastassa vihollista. Vedättää niitä nyt täältä. Jos te saatte otettua ne pois, niin ottakaa. Ja sitten kun olette ottanut, tulkaa takas tänne. Vihollinen lähtee etenee. Joo. Siinä kuusirajassa heti ensimmäinen näkyy. Suusta katsottuna kello 1 ja 12 välillä. Vähän tulee kuulla. Vedät vähän takarajaa. Oho. Sinut suojaa. Joo, tuus vaan. Mitä tuo laidassa nyt oli? Oikealla laidalla on 3-1. 3-1, 3-0.
31, 30. 3031. Niin te ootte se ryhmä, joka on nyt oikealla. 31. Kyllä. Saatteko sieltä puskettua päälle? Ei oikein, tossa on toi joukkue. Se yrittää oikealta. Okei. Pitäisikö ottaa toi 3 semma tuolta pois ja laittaa? Vittu vaikeeta. Ei se ikinä ole helppoa. Komentaja 3. Kuka ylitti ojan? Komentaja. Komentaja, saat sä jonkun ryhmä lähetettyä tänne X-Tuoppian suuntaan siinä meidän ja Neotuoppian välissä on hieman vihollista ja meillä olisi tossa 35 mennä jahtaa niitä, mutta me tarvitaan niitä aika kipeästi täällä näin. Meillä on rintama raja-asema vasemmalla puolella, mutta täällä on aika hiljasta. K26 edennyt jo poikki on jäljellä. Monta vihollista Neotuoppian ja kolmosjoukkueen välillä. Odota hetki, komentaja. Kotona. 35, 30. Radion päivittämistä. Kerrotaan sitten kun tarvitaan. Okei. K216, K216. K26 edennyt jo poikkiojalle ja... Hyvä, ottakaa siitä suoraan Neotuoppilaan eli vasemmalle päivään. Vasemmalle päin vihollisia. 35, 30. Ai 35 vai? Kolme, 5, 3, 0. 35. Montako vihollista siellä on? Siellä on kuulemma noin 3 vihollista. Okei, tulkaa pois sieltä. Ei teidän tarvi niitä jahdata. Lähettekää niinku menee vasemmalta päin tonne X-Tuoppian suuntaan. Sieltä tulee Neotuoppiasta joku ryhmä ja hoitaa ne 3 pois. 35. Mikä ryhmä se oli, joka lähti takaa täältä? Siis tonne taakse. Niin, Tonne ja. toi 3 femma. Okei. Mikä toi on toi, joka menee tuolta ihan vasemmalta? Toi. Niin. Mikä toi oli? Oliko se? 34, joo. Joo, kuulee. 34 lähtee etenee tästä suon läpi. Tarkenna hieman sijaintia. Paska. Ja tuoppia eikä tuoppia. Sisälaidalla. Oliko 3, 4 joka äsken kohti mua? Joo. Mä en kuunnellut. Menkää vaan. Komentaja 3-0. Ei saa mitään selvää. 38. 3-8, sellaista joukkoa. Komentaja. Vähän huono. Komentaja 3-0. Komentaja. Sanoiko se komentaja? Joo, kyllä on. Sen vihollisia on Neotuoppian ja kolmosjoukkojen välissä noin 3. Niin jos te saatte sieltä Neotuoppiasta jonkun ryhmää eliminoimaan ne, niin me saadaan tuo 35 takas tänne, missä niitä tarvitaan. 35, hetki. Ah shit. Varaääniä käyttö!
tukea. Toistaan. Poliisi 2 Jumissa ajaa saa edes. Ase joo, yhdestä asemista tuittaa aivan täyteenpäin. Meillä on puolella 8 tippu, kun ei yhdestä kuollut. Se tulee hirveitä paapastusta, niin minkäännäköistä komentoa ei pystytä antaa mihinkään suuntaan. Kutsukaa jotakin, jos kutsutte, jos apua ei ole tulossa, sitä ei ole tulossa, mutta radiofloodaamisella se ei tule. Piste. No. Oliko kutoskanava RJ-kanava? Joo. Äläkä puhu siihen radioon, kun sä oot siinä vieressä. Mikähän toikin on? 35. Joo. Joo. Petti PT. Pakkasen 3 joukkueen johtajat kuulolla. Ykkösjoukkueen yksi ryhmä tulee Neotuoppian suunnasta tukemaan ja poistamaan viholliset teetelusta. 35 sai. 3-0 sai. 3-5. Tulkaa vaan tänne ja lähtekää kiertää tuolta vasemmalta päin. 34 Jojolle. Jojo kuulee. 34 pääsee tänne aukion läpi. Miten? Loistavaa. Tarkenna sijaintia hieman. Itälaidalla lähellä vihollista päästiin Kolosta. Eli ne on jossain täällä. Päin. Pitäkää toistaiseksi asema. 3-5! Kolme femma. Vasemmalta vaan. Muu petti PTT, mä en sano hetkeen mitään puhuttua. Muu petti PTT, mä en sano hetkeen mitään puhuttua. Okei, onko se vihollista ollut? Joo, tähän tulee kuulaa vaan. Tähän tulee kuulaa maihin. Onko sulla vasemmalla vihollista? Tonne, pitkällä on yksi pieni omien ryhmä päässyt. Et jos te lähtisitte niiden kanssa sieltä, niin saatte päästä sieltä läpi ja helpottaa. Joo. Tuolta kiertää. Pitää päästä taakse. Okei. Joo, mä tiedän. Suojatkaa Jiitä. Lipas. Kolme vitonen.